studio poskuttaa eteenpäin ja koulutuksia on tänä vuonna 27, että vielä on semmoinen vähän toistakymmentä jäljellä. Mä laitoin tuonne peräseinälle tänä vuonna vielä toteutettavat koulutukset, että toivon, että käytte katsomassa ja omiin yksiköihinne ja kumppaneilleenne ja muille niin viette viestiä eteenpäin näistä studiokoulutuksista. Ja sitten semmoinen tärkeä asia, että jos teille tulee tämmöisiä koulutustarvekyselyjä tai itse huomaatte, että on jonkun tietyn koulutuksen suhteen, niin pitäisi saada sitä, niin ottakaa yhteyttä minuun tai sitten teidän alueellanne toimivaan studion toteuttajaan. Eli meidän osatoteuttajia on Oulun ammatillinen opettajakorkeakoulu, Jyväskylän ammatillinen opettajakorkeakoulu, Haagaheinä ja sitten Arkkaada ruotsinkielisellä puolella ja sitten Hämeen ammatillinen opettajakorkeakoulu. Ja meidän koulutuskalenteri koko tälle loppuajalle, eli vuoteen 2013, löytyy Opinnovi-sivustolta. Siellä on studioesite ja siitä näette, että kuka järjestää mitäkin koulutusta näistä osatoteuttajista, mutta sekään ei ole niin kuin paikkaan sidottu, että jos jollekin ei meistä sovi, niin me delegoidaan se jollekin muulle, että kun varmasti se kyseinen koulutus sitten pystytään järjestämään. Että me räätälöidään ihan niitä tarvelähtöisesti näitä koulutuksia. Tällä hetkellä meidän koulutuksiin on osallistunut noin 900 henkilöä. Meidän tavoite on semmoinen 1400, että me ollaan ihan hyvin tavoitteessa. Että tavoite on melko kova, mutta kyllä mä uskon, että me saavutetaan se. Mutta ottakaa yhteyttä ja tämän päivän aikana voi sitten muuttaa ihan sitä kiinni, jos tulee mieleen jotain kysyttävää. Kiitoksia.